Vertti Barkholm on tärähtänyt kirjaetsivä Rolf Raita. Kyllä, ehdottomasti. Vertti sai aikoinaan työssään kirjavinkkaustehtävän. Tein sitten semmoisen roolihahmon, että Rolf Raita siitä tuli sitten lopulta semmoinen tärähtänyt kirjaetsivän. Ja hahmon tarkoituksena on tuoda hauskalla tavalla kirjat esille lapsiyleisölle. Käytän siinä semmoisia draaman ja teatterin keinoja. Kirjaetsivän kirjavinkkaus on osa Vertin työtä kirjastovirkailijana Muonion kirjastossa, mutta sen lisäksi hän toimii kunnan nuorisotyöntekijänä. Eli teen maanantai-tiistain kirjastolla ja torstai-perjantain nuorisolla ja keskiviikko on niin sanottu vaihtopäivä. Eli joka toinen viikko jommassa kummassa päässä. Vuonna 2022 Muoniossa oli neljänneksi eniten lainaajia ja seitsemänneksi eniten kirjalainoja Suomessa suhteutettuna asukaslukuun. Että meillähän on lasten ja nuorten lainaluvut lähtenyt kyllä niin kuin yhä raketti nousuun tässä vuosien varrella. Että nuorilta suoraan kysyn, että mitä meillä pitäisi olla aineistossa, minkä tyylistä kirjallisuutta he haluaa. He joko kertoo suoraan, että he haluaa just tätä, tai sitten jotain tietyn tyylistä, mitä he haluaa. Ja sitä kautta mulla on niin kuin suora linkki siihen asiakaskuntaan. Ja sitten myöskin saatan tänne nuorisopalvelun sisällä tulla välillä niin kuin NS-kirjastoroolissa, että päivitetään kirjastokortteja, kerrotaan palveluista. Ja joskus on ollut täällä nuorisotilaillakin semmoinen minikirjasto, niin kuin edes näytillä. Sen päätavoite ei ole se, että niitä lainataan, vaan se, että kirjat on näköisellä. Tässä joku tutkimus oli, että vähintään 350 kirjaa pitäisi olla näköisellä jossain, että sillä olisi paras vaikutus nuorten lukutaito, lukuinnostukseen, lukuharrastukseen ylipäätään. Vertti veikkaa yhdeksi syyksi myös kouluyhteistyön. Ja sitten teen myös tuonne koulun suuntaan sellaista tavoittavaa työtä, missä on siis vaikka kirjavinkkauksia, kirjastokäytön opetusta, lukulaatikkotoimintaa, missä viedään semmoinen minikirjastoluokan sisään käytettäväksi. Ja sitten olen opettajilla käytössä, jos on johonkin teemaan liittyvä vaikka kirjallisuuskokonaisuus. Onko Vertti sitten kirjasto- vai nuorisotyöntekijä vai menevätkö roolit täysin sekaisin? Niin, kyllä minä olen enemmän ehkä nuorisotyöntekijä kirjastossa, koska kirjasto on kuitenkin vähemmän tunnettu kenttä nuorille. Sekin toki vaikuttaa siinä. Ja omalla työskentelyllä pyrin vaikuttamaan siihen, että se kirjasto tulisi enemmän tutuksi myös nuorille. Ja lukuharrastus ylipäänsä. Niin, no nuorisotyöntekijänä mä ehkä enemmän näen itseni. Olen kuitenkin sosionomi koulutettu ja semmoinen niin kuin nuorisotyö edellä olen tätä työtä tehnyt. Mikä rooli kirjastoilla on tulevaisuudessa? Muuttuvatko ne kohtaamispaikoiksi Maker-toimintoineen? Joo, mutta toisaalta näen, että kirjaston rooli edelleen on se sivistävä rooli. Kirjasto on paikka kirjoille ja lukuharrastus on tärkeää ja se kärki edellä menen omassa työssäni, kun siihen osaat lukea. Ja kun Suomi kuitenkin on semmoinen yhteiskunta, missä luotetaan hyvin pitkälti siihen, että ihmiset ymmärtää lukemansa. Esimerkiksi kun on Kelan kirjeitä ja työkkärin papereita, niin ne on ihan täynnä tekstiä koko ajan. Ei niissä ole niin kuin visuaalisia ohjeita. Niin jos et ymmärrä sitä lukemasi tekstiä, niin sun on kauhean vaikea olla osa yhteiskuntaa, mikä luottaa kirjoitettuun tekstiin, painettuun tekstiin. Ja totta kai se ahdistaa, jos sä et pysy siinä kärryllä. Niin mun mielestä se lukemisen kärki on edelleen tärkeä, mikä pitää kirjastossa pitää yllä.